Heipä hei! Minun nimeni on Janttu Loks. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo! Kamera oli sammunut. Niin! Mä en tiedä, onks roska sama kaltaista kuin turmia kätilöt. Koska musiikkiterapian mielestä, että roskan ääni kuulostaa samalla kuin kätilöiden laulaja. Tai hänen mielestään se kuulostaa. En tiedä sitten. Joo, kyllä roska on hyvä yhtyä. Minä aina tykkään kuunnella. Et joo. Joo.
Joo. Joo. Tästä kävellä kotiin päin. Niin aina. Joo. Minä kello? Tulee 2. Tällä hetkellä on 3:41. Biisin nimi on Isän kädestä. Roaska. Mitä tällä hetkellä tulee? Kyllä.
Haloja. Eikö sä heittämä mut? Okei. Moi. Juu, moi. Ei ehtinyt. Eli joutui kävelemään. Varmistit vaan, että mä kysyin, että pääs... Niin, mä kysyin, että kerkeeks heitä mut. Niin. Huomaa, että joku on tappara. Tappara fani. Silloin peräkärryssä tappara logo. Joo. Viistos minuutti kuvattu. Et joo. Joo. Joo.
Joo. En tiedä, pitäisikö rupea striimaamaan. En tiedä. Huomenna mä kävelen töihin ja... Niin. Joo. Ei, ei lopeteta tätä klippi tähän. Tai video tähän. Niin se on moikkaa.